Kaara kävi loppukesästä tutustumassa Harvester-metsäkoneeseen. Eväät koneen hallintaan saatiin Mevean simulaattorilla. Tällä kertaa tutustumme jälleen täysin vieraaseen maailmaan ja otamme selvää, mihin suuntaan tekniikka on ammattilaispuolella menossa. Ja löytyykö jotain yhtäläisyyksiä tai kenties tulevaisuuden näkymiä, jotka saattaisivat vaikuttaa myös autoteollisuuteen. Lähempään tarkasteluun otimme pinoavat konttilukit. Cargotec Kalmar tarjoaa laajan valikoiman lastinkäsittelyratkaisuja ja palveluja satamiin, terminaaleihin, jakelukeskuksiin ja raskaan teollisuuden käyttöön. Erityisosaamista löytyy terminaalien automatisoinnissa ja energiatehokkaassa konttien käsittelyssä. Joka 4. kontti ympäri maailman siirretään Kalmar-ratkaisun avulla. Raudailu ja osaaminen löytyy täältä Tampereelta, vaikkei satamaa lähimailla olekaan. Uusi teknologia- ja osaamiskeskus sijaitsee täällä TTY:n ja VTT:n lähistöllä. Satamaliikenne on mielenkiintoinen bisnes, joka toimii kiivaasti, mutta hiljaisesti taustallamme. Mitä Kalmar oikeastaan tekee? Eli Kalmar kehittää ja testaa erilaisia kontinkäsittelyratkaisuja täällä teknologia- ja osaamiskeskuksessa. Yleinen käsitys on ainoastaan satamajätkistä ja ahtaajien lakoista. Mitä tällainen konttilukki tekee? Konttilukkihan on sellainen konttikäsittelylaite, että pystyy hoitamaan itsenäisesti kaikki konttikentän tarvittavat operaatiot. Eli kun laivasta saadaan kontti kentälle, niin konttilukki pystyy sen ottamaan siitä kannettavakseen, varastoi sen ja voi toimittaa aina rekalle asti. Eli jos ajatellaan työntekijän kannalta, niin tällaisen konttilukin operoiminen on hyvin vaativaa ja raskasta työtä, kun täytyy olla korkeuksissa kokonainen työpäivä, epämukavassa työasennossa mahdollisesti. Ja kuitenkin koko ajan on paine, että pitäisi saada kontteja liikutettua niin paljon kuin mahdollista. Viimeksi ajeltiin metsäkonesimulaattorilla ja tänään harjoitellaan tämmöisellä konttilukkisimulaattorilla. Mille kaikille koneille Mevea pystyy tekemään simulaattorin? No, tänä päivänä voidaan tehdä simulaattori melkein koneesta kuin koneesta, mutta pääosa toiminnasta on keskittynyt liikkuviin työkoneisiin, kuten satamakoneet, kaivoskoneet, maanrakennuskoneet ja metsäkoneet. No miten tällainen konttilukkisimulaattori eroaa metsäkonesimulaattorista? No, konttilukkihan on fyysisesti paljon isompi kone kuin metsäkone ja sen ympärillä on myös paljon enemmän huomioitavaa. Siellä on toisia koneita, siellä on ihmisiä. Ja tämä on otettu huomioon simulaattorissa esimerkiksi siten, että sille kuljettajalle tuotetaan sitä näkymää monesta eri suunnasta 6 kuvaruudun kautta. Ja tietotekniikka on myöskin tämän takana paljon enemmän kuin metsäkoneessa. Mikä on kaikista tärkeintä, kun harjoitellaan simulaattorilla? No, tärkeintä simulaattoriharjoittelussa on varmaan ne harjoitukset ja niiden todenmukaisuus. Ja sitten tietysti sen simulaattorin todenmukaisuus. Eli opitaan heti oikea tuntuma alusta lähtien, joka helpottaa sitten sinne koneeseen menoa. Ja sitten tietysti siellä koneessa saavutetaan haluttu tuottavuus nopeasti ja turvallisesti. Hyvä. Lähdetään testaamaan. Simulaattori oli todella hauska kokemus ja nyt on aika esitellä taitoja. Ja harvemmin niitä pääsee näyttämään lähes 1 000 000 euron laitteella, joten harvinaista herkkua luvassa. Ensin käsijarru auki. Joo. Sitten siitä valittu suunta. Ja Suunta. Kato, mä osaan jo. sitten kun kone lähtee hitaasti liikkeelle, niin voit siinä kokeilla vähän, että miltä se tuntuu se ohjaus. Ja Kaikkea sitä lähtee tekemään. mutta sähän kävit jo harjoittelemaan. Niin mä kävinkin, niin, mutta on se nyt vähän eri asia. Ootas nyt, jos mä haluan kääntää tonne päin, niin se kääntyy toiseen suuntaan, eiks niin? Jos mä käännän tänne päin, niin se kääntyy tonne päin. Joo. Toiseen suuntaan, eli taas suoristaa pyöriä, kun ollaan jo aika hyvin siinä kontin päällä. Tästä näkee tosi hyvin nämä pyörien asennot. Nyt pitääkö nyt kääntää johonkin suuntaan? Tonne päin? Ei?
Ei paljon, koska sä voit ajaa sinne vähän vielä pidemmälle kontin päälle ja katsotaan sitten. Pikkasen voit korjata tonne oikealle päin lisää, eli tänne. Just sinne päin. Se kääntyy vähän niin kuin ton kontin suuntaiseksi enemmän toi tarttuja. Sitten voit ruveta seuraamaan tätä kontin etureunaa ja viedä tätä tarttujaa samalle linjalle, niin sitten ollaan pituussuunnassa niin kuin kohdallaan. No ja sitten voit laskea tarttujaa lähemmäs. Kuski tekee sitä molempia yhtä aikaa, että se laskee yhtä aikaa ja ajaa koneella yhtä aikaa. Että... Ui. Ja sitten siinä menet vaan lähemmäs sitä. Kolahtaako se siihen? Voiko mennä jotenkin liian kovaa? No ei se ole muuta kuin rautaa siellä alla, ettei siinä paljon hajoa mitään. Ja... Sä voit mennä vieläkin, nyt ollaan vielä puolen metrin päässä siitä kontista, että voi mennä vieläkin lähemmäs. Ja sä voit laskea siihen konttiin ja noin sä oot saanut ekan kontin kyyti. Oisit sanonut, että vitsi tää menee kyllä hyvin. Ei kukaan ajanut noin hyvin. Ja sitten saanko mä nyt nostaa? Pitääkö siihen tarttua jotenkin, vai onko se tarttuu siihen kiinni? Näin päin kun mennään konttiin kiinni, niin se tarttuu automaattisesti. Mutta sitten kun sä lasket sen kontin pois, niin silloin sun tarvii itse napista avata ne kannat. Nyt mä saan nostaa. Nyt sä voit nostaa ja... Haha! Nyt ne katsoo sen, että vitsi se on hyvä. Vitsi se on hyvä. Aina vaan Terva kuulee koko ajan, mitä me puhutaan. Kiitos, ihan mahtavaa. Nyt osaan sitten ajaa konttilukillakin ja saan varmaan lisätä tämän mun CV:hen, niin mä en jää koskaan työttömäksi. No joo, ehdottomasti harvinainen ja hyvä kyky olla CV:ssä. Minkälaisia yhtäläisyyksiä autoteollisuuteen sitten täältä löytyy? Paljon samankaltaista teknologiaa, mitä kehitetään, että käytetään paljon aikaa polttoainekulutukseen, laskemiseen hybriditeknologian avulla, mutta sen lisäksi myös kuljettajan näkyvyyteen ja ergonomiaan. Että tämä meidän simulaattori muun muassa on oikein tärkeä tuotekehitystyökalu. Selvä, kiitoksia, mahtavaa. Kiitos.